Moro, mä oon Lehtinen. Tää on Lehtisen Suomen komein trekki. Kato video loppuun asti, jos haluat esittely. Te huusitte! Mä vastaan! Porrasmania kakkososa is right here! Älä setsi kauempaa. Jos ihmetyttää, tää video on kuvattu aivan liian monessa osassa. Vaatteet vaihtuu moneen kertaan ja ei hätää tämän näköinen. Ollaankin vähän eri puolella Turkuun nyt sit. Se haittaa mitään. Täälläkin on paljon kaikki kivoja. Oh, liikennevalois tuli pikkukundi viereen ja näki, että kattosi ja mä kattosin hän, niin oli valkoinen komia trekki alla. Mä huikkasin vaan, että oikein merkkinen fillari. Näin nyt esikuvia luodaan vai kui? En puhu itsestäni siis vaan tästä fillarista. Ai että kun lykkäs nätin kelivä, koko päivä sato. Nyt on hyvä. Absoluuttisen täydellinen. Ei saada vauhtia siihen ollenkaan. No mutta. Nyt tiedä mihin saadaan. Joo. Kanasta. Pakko sanoa kyllä niin lasten ja nuorten kypäräkäyttäytymisestä nykyään. Mun mielestä se on huomattavasti parantunut niin omistajoista. Mikä siis äärimmäisen suositeltavaa kaikilla kypäräpäähän aina. Aina. Vaikka sit kui Fabio Wibmeri tai Sam Pilgrimi, niin joku voi aina ajaa sua päin. Sun ei tarvii olla siis se syypää itse. Mä kyllä ylipäätäänkään tiedä, että mikä siinä on ongelma siinä kypärän käytössä. Koska hienot kypärät on mun mielestä oikeesti hienoja. Hyvä kypärä ja hieno kypärä menee käsikädessä, täysin käsikädessä. On täysin mahdollista saada hieno superupea kypärä, mikä on oikeesti myöskin niin alas turvallisin. Käyttäkää, ostakaa, hoitakaa. Ei edes kauppaa ilman kypärää. En tosiaan tiedä miksi musta muuttuu aina jossain kohtaa tämmönen saarnaaja Lehtinen, mutta tärkeitä juttuja. Ja mastapyöräilyn lajikin parantaa tosi paljon mun mielestä niitä kypäräjuttuja. Jos sä näet sun idolis jossain YouTubessa tai jossain kisoissa tai mistä tahansa ja silloin kypärä, se aina edesauttaa. Mikä on siitä siisti nähdä, että ei jengi aja enää ilman kypärää missään julkisuudessa. En mä ainakaan siellä ole yhtäkään MTP-tubettajaa, ketä vetäisi ilman kypärää. On pakko nostaa tapetilla mun äärimmäinen kiitollisuus siitä, miten paljon tykkäyksiä ja kommentteja ja tilaajia mä sain tuohon videoon ja mitä mä sain sen videon kautta. Se ylitti mun villeimmätkin odotukset. Siis nyt on melkein 2000, varmaan jo 2000 kun tää video tulee ulos. Ja melkein 200 tilaajaa, mulla oli joku 40 ennen sitä aikaisempaa videoa. Wow. Jatketaan samaa tahtia, niin päästään korkealle. Aina saa ehdottaa mitä haluaa. Sen takia tätä tehdään. Bingo! Löytyypä kivat rabuut. No varmaan vois ajaa ylös. No niin loivat tai pitkät nää askelmat, et tökkäätö rengas koko ajan. Tää on aika vittumaista tunkatakin. Älä mittaakin, joku päivä tulla näitä jo ylöskin. Taisin jollekin kommentoida, että vähän tarvii salilla käydä vielä. Muuten jees. Tykkään näistä ylikulkusilloista jotenkin. Ei oo muuten märätkä, vaikka tänään satanut koko päivä.
kun tulee alas, niin tuntee elävänsä saatana. Herra jestas. Jakkohalli. Tulis mielestäni aika nätit portaat. Au. Mori, kattokaa. Wow! Siinä on effortti. Maailman pienimmän BMX:n kanssa. Kyllä nyt kävi semmonen ilmiö, että mut ikään kuin riisuttiin tähän liikennevaloihin ja sanottiin, että et sä poika tommosen kanssa tuu tänne leikkimään. Kato mitä isoille jätkillä on. Nyt kävi hassusti. Ei kehtaa enää ajaa täällä ollenkaan. Wow! Tommonen tarvii ehdottomasti saada. Mahdoinko mä lähtee mopon kanssa moottoritiellä, kun mä astin tän Insta360, tän ison, tän X5. Mä painaa aika paljon. Vähän niinku painaa tuota kypärää ja sitä kautta niinku sattuu päähän. Ei kauas päässyt. Ai että kun raapas pulin sääreen. Joo, nyt oli hyvä. Kiitti Silketä, ikinä ehdotti noin. Wow. Mitä jätkät? Thanks. Tuo maksat. Paljon. Mä oon kaikki Turun rappuset. Tiedätkö? Kattokaa YouTubesta. Hyvä, jatkaa hyvää pöhinää hei. Ja seuratkaa. Moro! Mä olin just tossa valehtelematta just ennen kuin noi kundit huusi mua tosta noin. Mä olin sanomassa kameralla, että kun teitä siellä tilaajia oikeesti ja melkein 200, niin pakkohan joku on niin näkyy kadulla ja se ketä näkyy ekana, niin mä olin sanomassa jotain revardia, mutta en mä kerinnyt, kun jätkät tuli ja kattosivat, että on hieno fillari. Ja yksi osas sanoo, että on nähnyt ja vissiin taisi seuratakin. Hieno nähdä. Sarjassa me taas ajettiin viime. Kato, kettu! Kettu! Terve! Terve! City Fox. Se oli aito City Foxi. Ja ketään ei rappasi spaan auki. Ja peukkua. Pistäkäs YouTubeen ja mikä siinä onkin, että joskus kun näitä kirkkoja on rakennettu, niin näihin on pistetty todella hyvät portaat juuri tämmöiseen. Nämä on myöskin aivan loistavat. Tuolta tulisikin aika hazarditrappuset tuolta ylhäältä. Aika viivasuorat. Muistaakseni aika kapeet. Voi olla jopa liian kapeet, että ei pääse. Totuuden hetket koittavat. Tossa pyörät jää vähän liian lähellä. Jos sais spottaaja tonne alas, niin vois mennä. On vapaaehtoisia.
Saattais olla vikarasti tällä päivällä toi juhannuskukkula sieltä alas tonne ja se voisi olla sitten. Lähteekö me täältä ihan polku? Pitihän se arvata. Tässä ne olisi ollut. Aika hyvätkin olisi ollut. Tuo pitäisi kohta olla tietyömaa valmista. Kyllähän me tässä päästä vielä. Harmittaa nyt kyllä. On vähän niinku mun planin viimeiset. Sama mantra. Tykkää, kommentoi, tilaa. Ja kommentoi eritoten ehdotuksia. Niin kuin mä sanoin, niin teit varten tätä tehdään. No niin, sitten olisi fillari-esittely. Aika kökkökeli, mutta mä ajattelin, että pakko tulla nyt kuvaamaan, että saadaan YouTube-video ulos. Eli perusjutut, tää on trekki ja Slash Plusan malli. Eli tää on Trek Slashista sit luomu enduropyörästä sähköistetty versio. Eli 170 milliä joustoa takaa, 170 milliä joustoa edes. Tää on pikkusen tuunattu versio tästä niinku original muodosta, mistä tuli tehtaalta. Eli tähän vaihdettu about kaikki osat. Voidaan lähteä täältä ihan keulilta liikenteeseen. Maxiksen Assegai rengas. Vanteet on vielä Orkkikset Bontrackerit eli Trekin omat. Sitten keulana toimii Roxox Zep Ultimate. Ja punaisena tietysti sopii värimaailmaan. Ylipäätään tästä rungosta voisin sanoa sen verran. Tää on siis kevytsähköpyörä, hiilikuiturunkoinen kevytsähköpyörä. 580 wattituntinen akku, eli aika messavan kokoinen anyways. Ei paina kauheasti. Roxox Vivid Ultimate takaiskari. Mä miettisin kauan, että ostaks mä tää koilin vai ilmatakaiskarin. Päädyin tähän. Tässä on periaatteessa yhdistettynä kaikki molempien hyvät puolet ja toi säädettävyys on aika hyvä, koska mä teen tän kanssa kuitenkin aika paljon kaikkea. Ominaisuuksista sen verran myöskin tää on high pivot, eli tää jouston keinukulma tapahtuu tästä yläpuolelta, mikä auttaa käytännössä sitä, että takapyörä ei jousta suoraan heti ylös, vaan se hiukan perääntyy ja sit nousee ylös, eli vähän niinku väistää esteen tieltä. Se on vähän kiva feature. Raceface Atlas, oikein komialla nastalla. Noin kun uppoo sääreen, niin voin kertoa. Taisi tuossa videossakin upota jo kerran. Takarengas Minion DHR. 2.7 puokki, tää on mulletti siis tää pyörä. Eli 2.9 edes ja 2.7 puokki takaa. Voimasiirto puolelle. Ketjut XTR, takarataspakka XTR ja takavaihtaja XTR. Eli täys XTR-osasarja. Listalla on seuraavaksi ehdottomasti hiilikuitukiekot. Tykkään Racefacesta, varmaan Racefacesta. Ohjaamosta sen verran, että täällä on full Raceface. Racefacein gripit, Racefacein tanko, Racefacein stemmi, hissitolpan namiskaa ja tossa on toi moottorisäädöt. Eli sieltä saadaan avustustehoa. Jarrupuoli, eli vähän niinku se tärkein, se mikä pitää muut erosta puurungoista. XTR 9120 sarjaiset jarrut. Eli XTR 4 jarrut. XTR levyt totta kai 203 millisenä. Shimano ei tee isompi. Heti kun tekee, niin ostan 230 milliset. Se rammilla taitaa aika monet olla 230. Takaa tietysti sama juttu. Teku-moottorista voisi sen verran sanoa, että tää on siis hyvin pieni ja kompakti, pienempi kuin mun kämmen. Ja tätä sillä lailla, jos tätä fillaria katsoo kaukaa ja nopeasti, niin ei tää oikeastaan edes näytä sähköpyörältä. Josko se on jollekin tärkeet, mutta mä tykkään tästä ulkonäöstä. Tää ei oo semmonen hölmön paksurunkoinen, kömpelön näköinen, vaan tosi ketterä ja kyvykkään näköinen.